No niin, minä lupasin Ellulle, että mä teen videon siitä, kun mä väritän omat kynnet. Eli tässä on nyt se valmiiksi huollettu ja jatkettu ja valmisteltu kynsi, jota mä rupean nyt värittelemään. Tarkoitus on tehdä revontulia. Käytetään pohjaksi kimaltavaa mustaa Mystic Nailsin Diamond Gel-sarjasta. Ja koska olen vain harhainen mustan läpinäkyvyyden suhteen, niin sitä laitetaan kaksi kerrosta. Että ei varmasti näy läpi. Mikä ei ole inhottavampaa kuin semmoinen musta, josta näkyy läpi. Suuntasinkohan mä nyt tuon kameran ihan oikein? Ehkä. Ja koska videon lupasin tehdä Ellulle, nyt mä sotke heti. Koska mä lupasin tehdä videon Ellulle, niin taustalla soi Blind Channel. Vältellään siis kynsinauhoja, ei saa koskea iholle. Tuo on nyt jopa tämmöiset 20 vuotta tehneet kynsitaikurit tekee tommosia erheitä, että tulee pieniä täppiä iholle. Nyt kun siihen on levitetty väri, niin se laitetaan tänne uuniin. No niin, nyt se tuli uunista. Laitamme toisen kierroksen. Tästä, varsinkin tästä käreestä näkyy tosi pahasti vielä yhden kerroksen jälkeen tavallaan kultaa valoa läpi. Tämä tietenkin voi olla vain minun vaino harhaa, mutta mun mielestä mustan pitää olla musta, eikä siitä kuulu näkyä läpi. En tykkää muistakaan väreistä sillä, että niistä näkyy läpi, eli laitan lähes aina väriä kaksi kerrosta. Sitten mä vielä tarkistelen sitä tälleen niin kuin valon läpi, että nyt sieltä ei näy. Ja sitten se menee taas uuniin. No niin, nyt se on taas tullut uunista. Ja sitten, koska mä ajattelin tehdä revontulia, niin kokeillaan siihen tämmöistä Mystic Nailsin Dragon Eye sinistä. Mä muistaakseni nämä Dragon Eyet on vaihtunut jo johonkin toiseen sarjaan, mutta haluan siis tähän hieman sinistä semmoista jänskää juttua. Ja tämä Dragon Eye, näitä on siis Cat Eyeta ja mitähän näitä kaikkia, niin nämä on tämmöiset mustan päälle laitettavat läpikuultavat geelit, joissa on semmoinen magneettinen juttu. En ole koskaan kokeillut tämän kiiltävän mustan päälle. Mulla on täällä esimerkiksi tämmöinen magneetti, jolla tavallaan voi sitä väriefektiä pikkasen niin kuin liikuttaa. Eli se sininen väri tulee tuolta eri lailla näkyy. Minä nyt yhtään tiedä, näkyykö se sitä sinistä siinä videolla juurikaan ollenkaan. Mä siis liikuttelen tämmöisiä pieniä värihiukkasia tällä magneetilla. Niin tuohon tulee tuommoista niinku. Ei se tietenkään näy sillä videolla niin kauhean. No, mutta siihen tuli vähän sinistä häivähystä ja nyt se pannaan taas uuni. No niin, nyt se on ollut uunissa. Näkyisiköhän tuo mitenkään tuo sininen. Ja siihen mustaan tulee tuommoinen sininen häivähys, joka elää niin kuin, tavallaan vähän valon mukaan. Minä ajattelin, että se näyttäisi enemmän vielä niin kuin öiseltä tähtitaivalta sillä tavalla. Sittenhän me tarvitaan sinne tähtiä, jotka tehdään tämmöisellä Mystic Nailsin Nail Art -geelillä. Tämä on Cream Silver. Yksi maailman parhaista keksinnöistä kynsi rintamalla, mihin on ikinä törmännyt. Me tarvitaan ihan pikkuinen sivellin. Ja sitten me tarvitaan tämmönen pallopäätyökalu. Missä se on tuolla? Otetaan pallopäätyökalu ihan pikkuriikkisen hopeanväristä maalia. Tehdään tänne muutamia pieniä tähtiä, näin. Oi, se menee sotkuun. Mihin sinne sopii se? Pannaan tänne nurkkaan. Sinne ei ehkä tule niin hirveästi niitä revontulia. Välttämättä ehkä. Kuinka paljon taivaalla on tähtiä? No paljon. Nämä on nyt tähtiä. Sitten noita isompia tähtiä. Sitä varten otettiin nyt tämä sivellin. Tämä on tämmönen oikein, mistä on tämmönen älyttömän kapia pikku sivellin, niin näitä isompia tähtiä vähän venytettää sillä lailla, että on niinku tähän mallisiakin. Tämä on niin hentonen tämä sivellin, että
tähän jaksaa ottaa noita tähtiä kyyti. Onpa muuten hankala maalailla omia kynsiä. Ja mitähän muita tähtiä mä ajattelin levitellä, kun tuota yhtä. Ja minä enää muista. Levitellään sitten summansa joistakin vähän sen. Tavallaan tehdään niinku semmoisia tähtien säteitä tänne. Että ne ei näytä ihan vaan pelkiltä palloa. Miksi mä kuiskaan? Tänäpä ihan pikkusen väriä tuohon siiltimeen. Lähti korkit pomppimaan. Tämä aihe valikoitunut vähän niin kuin sen takia, mä tein yhdelle asiakkaalle vähän tämän tyylistä tänne. Ja koska mä rakastan tähti taivasta ja revon tulia. Niin tämä on nyt vähän niin kuin siitä syystä. En ole tosiaan kokeillut noita Cat Eye Dragon Eye Keilejä, mitä mulla tuossa on, niin koskaan tälle kimaltavalle mustalle. Tämä kimaltava musta on mun aivan suosikki juttu, koska se on musta ja koska se kimaltaa. Ne saa olla nyt se, sillä lailla. Siinä on nyt aivan mulle sopivasti tähtiä. Pannaan se uuni. No niin, nyt meillä on tähti taivas, mutta siihen pitää saada vielä revoon tulia. Sitä varten mulla on täällä kaksi tämmöistä Cat Eye Geeliä. Nämä on Nail Inin Purple Polly ja Green Gabby. Nämä on, Green Gabby on semmoinen vihreä, niin kuin revontulissa on. Ja tämä Purple Polly on semmoinen vähän niin kuin pinkki, mitä on tuolla revontulissa. Ja tämä on myös semmoinen tämmöinen läpikuultava. Täältä pitäisi näkyä kaiken järjen mukaan nuo tähet ja kimalteet sun muut läpi. Näkyy ne. Sitten vaan katsotaan, että miten se tulee se mun revon tuli ajatus tästä esille. Vähän äskään taas. Siinä. Ja sitten näytetään sille taas vähän tätä magneettia. Tämä menee kyllä sen verran se kauaksi jo kaikista väreistä, että erottuukohan tältä mitään. Tätä voi siis laittaa tätä Cat Eye Geeliä niin kuin useamman kerroksenkin, jos haluaa erilaisia. Se voisi olla ihan hyvä. Käytetään uunista. Tuo himputin vihreä ei nyt kyllä näy tältä mihinkään. Laitetaan sitä vähän lisää. Sitten jos näitä kerroksia tulee aivan älyttömän paljon, niin sitten tulee aivan älyttömän paksut kynnet. Ja sitä me ei oikeastaan haluttaisi. Toivottavasti tätä vihreätä revontulijuttua nyt edes vähän näkyy tästä toisesta kerroksesta. Mä nyt ehkä vähän syö tuo sininen tuolla sitä vihreätä, eikö tuolla osalla. Itse asiassa se vihreäkin näkyy, mutta se näyttää siniseltä, kun tässä on tuota sinistä. Miten mä saisin sen näyttämään vihreältä? Mä en varmaan mitenkään. Piti sitten mennä himoitsemaan kaikki samaan kyntää ja laittaa tuota sinistä tuonne. Mä en ehkä joku kokeile jossain toisessa kynnessä niin, että mä en laita tuota sinistä, että näkyisikö se vihreä sitten paremmin. Ja yritän liikutella sitä vihreätä keiliä vähän eri lailla, niin että se tulisi näkyviin. Se on harmi, kun se tuskin näkyy siihen kameralle, miten nuo verihiukkaset täällä liikkuu, kun tätä magneettia liikuttelee. En tiedä, kuinka pitkään näitä voisi liikutella. Tätäkin voisi leikkiä tässä vaikka kuinka pitkään. Puskisi näitä hippusia näillä magneeteilla. Näitä magneetteja on siis erilaisia. Tällä saa jonkunnäköistä raitakuviota aikaiseksi. Tuolla saa sellaisen jännän kukka. Missä on kamera tuolla? Kukkakuviota aikaiseksi.
Ja tällä saa sitten vaan niinku puskettua sitä vähän eri asentoista. Semmoisia vähän niinku värirantuja. En tiedä, onko näitä enemmänkin jossakin olemassa, näitä magneetteja, mutta mulla nyt on nämä kaksi tässä. Myöhä, ei se vihreä oikein näy. No, testataan tätä pinkkiä. Tulisiko siitä näkyviin jotakin mellevämpää? Tässä on enemmän tuota väriä tässä pinkissä. Tämä näyttää kyllä peittävän mun tähet. Katsotaanpa, saanko me puskettua niitä tähtiä tällä magneetilla vähän niin kuin esiin. Puskettaisiin tuota pinkkiä vähän niin kuin niiden tähtien päältä pois. Tämä pinkki toimii paljon paremmin kuin tuo vihreä. Näkyykö se sinne, kun se liikkuu se väri? Mä täältä pukkaan tuolla, niin mä värihiukkaset liikkuu. Tämä pinkki toimii tosi hienosti. Nyt panen se uni. No niin, nyt on tuota revon tuli kynsi tehtynä, mutta mä en näe täällä sitä vihreää, niin mä oon vähän ärsyttä. Sininen ja pinkki näkyy tosi kauniisti. En tiedä, erottuuko se kamera ollenkaan. Meidän täytyy ehkä tehdä näihin toisiinkin. Katsoa sitten, miltä se rupeaa näyttämään. Eikö niin? Mutta mä en ehkä piirrä noita tähtiä, enkä välttämättä laita tuota sinistä, niin katsotaan tulee koko miemmat revontulet sillä lailla. Nyt ne on mustat. Kimaltavat mustat. Sitten lisätään revontulet. Kokeillaanpa tehdä, mä laitan tuohon nimettömään sitä sinistä. Kokeillaan tehdä siihen tämmönen kukkakuvio. No ei näe. Ei tätä tuu mitään. Tuliko siihen koko sinistä? Tuo on siellä se sininen, mutta ei tuo kukkakuvio ainakaan nyt tässä kimalluksella näkynyt ihan mihinkään. No ei tuo kyllä kauheasti näy koko sininen. Laitetaan välissä. Tuliko tässä liian paksu? Nyt siellä semmoinen häiväys näkyy kuitenkin tuolla sinistä. He, käytetään uunissa. Nyt niissä on revontulet. Minä en tietenkään saa näkymään niitä sinne. Sinne. Varrin kohtaan näkyy, jos siellä sitten tuonne mustaa tuonne. Mutta tuota, valitettavasti täytyy todeta, että nuo, niin kuin nuo Cat Eye, Dragon Eye värit ei näy ihan yhtä hyvin tällä kimaltavalla mustalla pohjalla, kuin mitä ne näkyy semmoisella ei-kimaltavalla umpimustalla, mikä se on. Miten näkyykö sitä yhtään? Kimaltahan nämä kyllä, ja vähän näkyy, tuossa näkyy ainakin pikkusen sinistä väriä. Tähän on ainakin paljon. Tuossa on aika reilusti tuota purppurapinkki juttua. Mutta vihreä ei näy kyllä vihreänä, se näkyy vaan tommosena harmahtavana. Tai enää semmosena. Ei ihan niin hitti kuin mitä mä ootin. Pakko tehdä vertailun vuoksi ainakin yksi kynsi tänne toiseen kätteen, nyt kun mä alan näitä tekemään, niin tuota sillä umpimustalla. Noniin, ne on valmiit. Ja kyllä se nyt vaan on niin valitettavaa, että tuossa niinku mikä tuo umpi mustalla tuo näkyy paremmin tuo juttu. En mä tiedä, miten mä saisin sen kameralle näkyvää. Se on aivan toinen juttu, mutta se niinku siis tuota tossa on kahta eri väristä. Mä en näe näkymään ei mitenkään. No ei se näy kameralle ihan yhtä niin nätisti, mitä se oikeasti näkyy. No, joka tapauksessa
Nyt on revon tuli ja kimalletta. Niin, siinäpä ne nyt on. Mutta paremmin näkyy nuo cat eye-efektit tuossa kimaltamattomalla mustalla, joka on minusta aivan kauhea sääli, koska tuo kimaltava musta on niin kiva kuin se kimaltaa. Mutta semmonen testinki. Ja Blind Channel on soinut koko ajan, koska mä Elulle lupasin. Mä teen aina sen, mitä mä lupaan. Heippa!